TAMK-opinnäytetyö. Vastasyntyneen kenguruhoito. Opas vastasyntyneen kenguruhoidon toteuttamiseen. Mitä kenguruhoito on? Vastasyntyneen hoitomuoto, jossa vastasyntynyt on paljaassa ihokontaktissa vanhempansa rinnalla. Helppokäyttöinen ja tehokas menetelmä niin keskosena kuin täysiaikaisenakin syntyneiden vauvojen terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseen. Kenguruhoitoa voidaan toteuttaa välittömästi syntymän jälkeen, ellei kenguruhoidolle ole lääketieteellisiä vasta-aiheita. Kenguruhoidon hyödyt. Vaikuttaa unenlaatuun positiivisesti, lisää oksitosiinin eritystä ja vähentää elimistön kortisolipitoisuutta, fysiologinen ja psykologinen sopeutuminen kohdun ulkoiseen elämään helpottuu, lisää rauhallisuuden tunnetta ja vastasyntyneen kivunsietokykyä, lievittää stressiä. Edistää neurologista, motorista ja henkistä kehitystä, ylläpitää vastasyntyneen lämmönsäätelyä, edistää rintaruokintaa, joka vaikuttaa positiivisesti kehittyviin aivoihin, auttaa säätelemään verensokeria ja ehkäisee hypoglykemiaa, vaikuttaa myönteisesti sydän-keuhkostabiiliuteen ja vähentää sairaalassa saatujen infektioiden ja apneakohtausten riskiä. Varhainen vuorovaikutus vanhemman ja vastasyntyneen välillä kenguruhoidossa. Kenguruhoito on vanhemman ja vastasyntyneen välistä varhaista vuorovaikutusta, joka voi vaikuttaa myös vanhemman psyykkiseen ja fyysiseen terveyteen. Kenguruhoito vähentää vanhemman stressiä, ahdistusta ja huolta vastasyntyneestä. Kenguruhoito auttaa vastasyntyneen aivojen kehitystä joko vahvistamalla käytettyjä synapseja tai karsimalla ylimääräisiä yhteyksiä. Sylissä ollessaan vastasyntynyt aistii vanhempien liikkeet, kannattelun, tuoksun, sydämenlyönnit, kosketuksen ja hellän puheen. Kenguruhoidon vasta-aiheet. Kenguruhoito ei ole mahdollista kaikille vastasyntyneille lääketieteellisistä syistä. Hoitohenkilökunnan tulee olla tietoisia vasta-aiheista. Vasta-aiheita voivat olla fysiologinen epästabiilius, keskosen suolistotulehdus eli nekrotisoiva enterokoliitti tai epäily siitä, napanuoratyrä eli omfaloseele, vatsahalkio eli gastroskiisi, muu vielä määrittelemätön epävakaus, useat uniapneakohtaukset, leikkauksen jälkeinen epävakaus, paikallaan oleva napakatetri, suuri kostean ilman tarve, tarve tehdä useita limanimuja, rinnan alueen reenit tai tarve jatkuvalle sedaatiolääkitykselle tai lihasrelaksanteille. Kenguruhoidon ohjaus. Sairaanhoitaja vahvistaa vanhempien itseluottamusta vastasyntyneen hoidossa. Kenguruhoidon ohjaaminen auttaa sairaanhoitajia ymmärtämään hoidon tärkeyttä ja tehokkuutta. Kenguruhoidon ohjaus vahvistaa sairaanhoitajan kokemusta itsenäisyydestä hoidon ja potilasohjauksen järjestämisessä. Sairaanhoitaja ohjaa vanhempia vastasyntyneen käsittelyssä. Vanhempaa voi jännittää kenguruhoidon ensimmäinen toteutuskerta. Sairaanhoitajan on tärkeää luoda turvallinen ilmapiiri. Antamalla vanhemmille mahdollisuuden kenguruhoitoon kokevat he fyysisen läheisyyden kautta olevansa tärkeä osa vastasyntyneen hoitotyötä. Tämä lievittää negatiivisia tunteita, joita vastasyntyneen sairaalahoito saattaa aiheuttaa. Sairaanhoitaja arvioi vanhemman kykyä pidellä vastasyntynyttä sylissään kenguruhoidon aikana. Synnyttäneen vanhemman voi olla vaikea istua pidellessään vastasyntynyttä. Sairaanhoitajan on seurattava kenguruhoidon aikana vanhemman ja vastasyntyneen vuorovaikutusta. Kenguruhoito voidaan keskeyttää, jos vanhempi on uupunut tai epävakaa, jolloin kenguruhoito ei ole turvallista. Tällaisessa tilanteessa esimerkiksi toinen vanhempi tai muu nimetty henkilö voi jatkaa kenguruhoitoa vastasyntyneen kanssa. Sairaanhoitaja ohjeistaa vanhemmille vastasyntyneen merkit ja vihjeet, joilla vastasyntynyt ilmaisee nauttivansa kenguruhoidosta ja tuntee olonsa mukavaksi. Kun vastasyntynyt nauttii kenguruhoidosta, hän rentoutuu, rauhoittuu ja nukahtaa helposti. Vanhemman ei tulisi käyttää voimakkaita hajusteita tai tupakoida ennen kenguruhoidon toteutusta. Kenguruhoidon tulisi kestää minimissään 1 tunnin kerrallaan, joten sairaanhoitajan on hyvä ohjeistaa vanhempia käymään vessassa ja syömään ennen kenguruhoidon aloitusta. Kenguruhoitoon ja vastasyntyneen hoitoon osallistuvien tulee noudattaa paikallisia tartuntojen torjuntaan liittyviä ohjeistuksia. Kenguruhoidon toteutus vaiheittain. Vastasyntynyttä käsitellään turvallisin ja rauhallisin ottein. Kenguruhoidossa vastasyntynyt puetaan niin, että hänellä on päällään vain vaippa ja myssy. Kenguruhoitoa toteutettaessa vanhemman tulee istua puoli-istuvassa asennossa.
Vastasyntynyt nostetaan vanhemman rinnalle paljaaseen ihokontaktiin vatsalleen. Asetetaan pää niin, että vastasyntyneen toinen korva on rintaa vasten, jolloin hän voi kuulla vanhemman sydämenlyönnit. Vastasyntyneen niska tulee olla suorassa. Varmistetaan asennosta, että selkä on pyöristyneenä, pää, niska ja selkä ovat linjassa, raajat ovat koukussa ja kädet suun lähellä vastasyntyneen mukavuuden takaamiseksi. Vältetään pään liiallista taaksepäin taivuttamista sekä lantion ja hartioiden kiertoa. Vastasyntyneen käsittelyssä tulee huomioida, että ei kohdista painetta pään ylä- tai takaosaan, koska kallon luut eivät ole vielä sulautuneet yhteen. Sairaanhoitajat avustavat letkujen ja johtojen kanssa. Siirtymisen tulee olla rauhallista, jotta kaikki tärkeät letkut ja johdot ovat turvallisessa asennossa. Kenguruhoitoon siirtymisen jälkeen voi kestää hetki, kunnes vastasyntyneen elintoimintojen arvot näkyvät monitoreissa taas normaaleina. Vastasyntynyt peitellään, jotta hän pysyy lämpimänä. Vastasyntyneen kasvot eivät saa olla peitettynä. Kenguruhoidosta on olemassa 2 päätyyppiä, ajoittainen ja jatkuva. Ajoittaiseen kenguruhoitoon kuuluu säännöllinen, mutta ei jatkuva ihokontakti vastasyntyneen ja vanhemman välillä useiden päivien ajan. Jatkuva kenguruhoito tarkoittaa ympäri vuorokauden jatkuvaa ihokontaktia vastasyntyneen ja vanhemman välillä. Kenguruhoitokerrat tulisi aloittaa asteittain ja pidentää vähitellen mahdollisimman pitkiksi, minimoiden keskeytykset. Vanhemmat tarvitsevat ammattilaisen tukea ja selkeitä ohjeita, jotta voivat jatkaa kenguruhoitoa kotona.